Niin, tervetuloa katsomaan meidän uuteen videoon. Tuossa patutakan. Nämä skuutat on. Mä oon vähän paskoisin, mä vähän paskat skuutit. Nyt te pääsitte näkee maailman parhaita skuuttifeilejä. Kato, mä näytän sen teille. Katsokaa tätä teille. Siis ensinnäkin tää on mun lasku. Tääkin vähän seili. Nyt se ei ole se idea. Vaan, että tässä näette sen peilin. Ja nyt katso kuvaa siihen kohtaan. Peilaa. Taas ja kun skuutti osuu siihen ja sano sitten se on 5 minuutissa 30 sekuntia, sit mä oon kuvas sua. Eli katsotaan patomit pääsee ja kaikkeen patomia näyt tänne päin. Nyt me laina rauhas, mut yhtäkkiä tää oli lopputulosta siellä. Hei, tuu katsotaan yksi missä on eikä on. Tietääkseni. Tässä on siellä. Alas. Säkivät kuuluu jotain. Joo. Nyt täältä mehän tulee. Kamera tähän päin. Ja niin, katsokaa, kyllä me tässä onnistuu. Ja sitten seuraavaksi mä näytän tätä hummua. Ottakaa hetki katsojat, pitää ottaa hetkeksi pause. No niin, hyvät katsojat, tervetuloa.